No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Willy Boy Vlog. Viljami, hei, no niin. Saas tamalla 120 vuotta. Kyllä. Joo, mulla on YouTube-kanava nimeltä ei, Willy Boy Vlog. Mä teen videoita mun elämästä ja näin. Jonkin ajan päästä mulle tulee video nimeltä Story Time. Story Time. Joo. Mutta siitä ei vielä. Siihen videoon menee aika. Useimmat katsojat saattaa ehkä tietää tai arvata, että mikä se video voi olla, mutta siitä sitten lähempänä. Katsellaan syssymmällä. Ja tämä video, miksi mä kuvaan tätä, niin on uusille tilaajille. Ja jos sinä, joka katsot tätä videota, olet uusi, paina tilausnappia siitä alempaa. Ja laita myöskin kello päälle, niin et menetä mitään. Kun on tulevaisuudessa on tulos aika paljonkin asioita liittyen tietokoneisiin ja mä en viitti paljoa kerrata, mutta se tulevaisuuden asia liittyy tietokoneisiin. Aion tehdä tietokoneen, mutta en kerro, että mille alustalle. Siitä saa jäädä odottelemaan. Kyllä mä uskoisin, että jonkinlainen V-kotiin sieltä mahtaa tulla, mutta siitä myöhemmin. Nyt on tullut näitä uusia vanhoja YouTube-trendejä ja näitä. Niin. Ja myöskin mun kaa voi tulla pelailemaan CSGO, vaikka en kovin hyvä olekaan. Minecraftia, GTA V. Joo. Tänään ehkä jotain muitakin pelejä. Ja mun koneen speksit näkyy siinä. Kuvauksessa, että niin. Ja myös mun edittiläppärin spek sit näkee siitä alhaalta laatikossa tai joten niin. No mä no kai teen jonkun jutun. Ken tietää, joku kiva editoo ylös pyöriin tai jotain vastaavaa, mutta no. Kiitos, että olet tilannut minun YouTube-kanavani. Ja tosiaan, jos olet edelleen uusi katsoja minun kanavalla, mä
laita myöskin linkin mun Discord-kanavalle. Se on vähän kesken vielä, mutta hiljaa hyvä tulee. Sananlasku. Ja niin. Ja laittakaa mulle edelleen niitä peliehdotuksia. Mun edellinen video. Se Team Tiimi video. Sieltä näkee mun kaikki pelit, mitä mä omistan. Ja joskus tulevaisuudessa tulee myöskin mun kakkosakkootin pelit. Niitä ei ole paljon, mutta mun 5-10, jotta siihen suuntaan, mutta niin. Ja laittakaa Instagram direktiin niitä viestejä tai addatkää mut Snapissa nimellä Villipoivlog kaikki pienellä. Ja mulla voi tulla juttelemaan ja näin poispäin ja niin, niin. Kyllä me tätä jotain saadaan aikaan. Mutta tämä video taisi olla tässä. Joten kiitti. Ja tosi kiva, että katsoit mun videon.